Puhdista teipattava pinta huolellisesti kaikesta liasta, rasvasta ja vahasta. Aseta tarra suoraan oikeaan kohtaan, tarvittaessa mittanauhaa apuna käyttäen. Apuna voi käyttää myös magneetteja tai pieniä maalarinteipin paloja. Kun tarra on juuri oikeassa kohdassa, kiinnitä se huolellisesti toisesta päästään maalarin teipillä. Käännä tarra irti teipattavasta pinnasta ja irrota varovasti tarran taustapaperi, jolloin varsinainen tarran liimapinta paljastuu. Aseta tarra teipattavan pinnan suuntaisesti, mutta irti pinnasta. Lähde kiinnittämään tarraa maalarinteipistä lähtien niin, että maalarinteippi ohjaa lähdön oikeaan suuntaan. Kun koko tarra on kiinnitetty, hankaa tarraa vielä lujasti kiinni kohteeseen lastan avulla siirtoteipin vielä ollessa paikallaan. Sen jälkeen vedä varovasti asemointiteippi irti jyrkässä kulmassa.